Kyllä. Broilerin murea leike. Siinä on tämän päivän ruokavinkki. Huomenna jotain muuta. Se selviää. No niin, hiljaa. Siis joo, ei mikään. Makaronia ja koka. Jotenkin vähän rypsiöljyä. Mä en tiedä, onko siinäkin ihan terveellisin, mutta ei mikään. Panne lämpöiseksi vesikiehumaa. Niin ja sinne vaan ne mömmäk ja sit vähän sekoitetaan ja se olisi siinä ja sille. Nyt jos olisi jotain muuta kuin tota ja ruokakermaa, no varmaankin tuun taas laittamaan näitä, mikä mä laitan yleensä joka ruokan, näitä apekiinan näitä vihreä oliivit ja valkosipuli. Menee ihan tällaisenaan. Tää pitäisi oikein käydä olla silleen muuta, se on se mun huomenna ruoka näkyy tuolla. Onhan tossa jotain, mikä voisi laittaa. No niin, se pokas. Hekkonen. Mikä kaikkea löytyy? Aikin arkomahoilija siinä muuta. Apekiina. Vihreä oliivi. No ehkä hikkösen voisi laittaa sinappi siihen. Voisi kokeilla. Ei paha. Sitten mä en tiedä, mikä mun kaapista löytyy. Siinä on sitten roskeekasvi, jonka voisi tehdä. Ja sitten... No, missä on mun muut maastetta? Yhkä päivän niitä ostin kyllä, mutta kyllä täältä löytyy sokeria, kahvia, teetä ja... Mitä tässä on? Musta pippuria. Ja siinä se mylly on hopeinen. Sittenkin aina mikä kuuluu niin suolaa. Joka ruokaa suolaa. En mä tiedä. Nyt mun maustit hävin jonnekin. Minä ostin tässä pari maustijuttuja tässä. Jo se yhdessä vaiheessa, mutta en tiedä missä ne nyt on. Mutta mä rupeen tekemään. Moi moi ja kohta tavataan. Nonni. Siinä on lihat paiskamassa. Ja tuolla on... Ei näy, mutta makaronit on just laitettuna. Ja lihat on kerran käännettynä. No eipä se paljon ottanut kuin valo tossa. Siinä on kahvinkeikin. Ihan kunnon vehkeähän niitä pihkejä pitää hei. Pihvejä pitää kääntää. Ja näitä leikkeikähän nää on nimelläkään. 10 minuuttia. Silloin tällöin kääntään. Sopivalla lämmöllä. Tää on nopeaa. No ei vaan tohon noin ja noin tonne ja se on siinä. Sitten vähän kermaa tohon. Kyllä se kaskike. Ja sitten vähän, että mikä nyt minä yleensä laikan, niin on tota suolaa, valkopippulia ja tietenkin musta pippulia tai joka valkosipulinka poska. Sellaista tähän väliin infoa. Siellä on makaronia, hyvin kieho. Normaalisti kansi kiinni, niin eikä me olla kuva. Kakkoselle tai kolmoselle. Mulla on nyt kolmoselle, siinä näyttää kiehova ihan hyvin. Tämmönen väliaika tähän väliin. Seuraava oikeus on joskus. Elikkä joo, tossa on nyt on aineksiksi siihen roskeaa kaskikkeeseen. Mihinkähän se nyt laitaan? Sori, viherpippurikaskike. Seuraava hyvä kohje. 1,5 desiä vettä ja 2 desiä maitoa. Eikö mikä vitsiä. Joo, kyllä. Nyt kyllä vähän liikaa maikaa tohon. Eli nyt vähän lisää maikaa, niin mä sitten ihan suuremman pippurikasikkeen. Kyllä se käy vähän liikaa nyt tätä maikaa. Ike lui väärin. Mutta siellä alkaa olla valmista lihat ja makaronitkin nyt kiehuu jokenkokin vielä. Mutta video tulee kohti lisää. Siinä on se ateria. Samankin kun pesee pannun, sit kun ei puhuta se nykkyry, palaakin mun harjahan jos ikäätä. No ei oo vielä mitään hätää, kun se on kylmä jo. Siinä on huomen työpäiväateria. Tässä on katsoja, kun menee työpaikalle, koska mulla on niin hyvä ateriakorte niihin muihin. Se vähän nyt hihiseksi on niin puhas ja vetinen. Siis joo.
Lihamureketta ja makaronia ja tietenkin ne minun perusmoskeet, suolat ja kaikki muutkin, niin hämstöket ja niin poispäin. Huomenna jotain uutta. Saa nähdä. Moi! No niin, nyt kun mä oon syönyt jo lihaa vähän, makaronia vähän. Makaronia just sen verran kypsää, vaikka se ei ollut ihan niin kauan, mitä siinä purkissa sanottiin. Oikein väriskä. Toikenkin lisää vielä koho. Ilman vettä ei voi kyllä elää ikinä. Se on vaan niin helvetin hyvää. Ja liha on ok. Jos kärpikähän arvo sanaa, se olisi 4-5. Koska tämä ei ole mikään ihan meskeliannos kummiskaan omasta meskeni. Mutta on todella hyvää, onnistunut niin poispäin. Eikä puukkuu joku pikku maku vielä, mikä mulla ei ole kaapissakaan, jos mä olisin tehdä semmoisen vähän maukkaamman kesken. Siis moni luulee oikeesti, että ruoanteko on vaikeaa. Se on, siis se tuntuu siitä, kun ei ikinä ennen tehnyt. Tai no, ekan kerran jälkeen se voi tuntua myös vaikeaksi, mutta sitten kun on tehnyt kyllä 10-20 kertaa, niin se tottuu. Sen tietää sitten, että se on olisi nopeaa, kun ei ole tekemään mitään 5 tähden ateriaa. Tekee ihan tosi yksinkertaisesti. Paskaa vaan liha joka makaroni, niin se on siinä. Sitten tää lisuketta leipää. Sikäänkin ruokajuomana, mitä mä juon yleensä, niin on appelsiini, täysi mehu. Saa Lidlistä harvalla. Siitä vaan suoraan suuska. Silleen. Nopeeka. Eiköhän mennä kuin joku 15-20 minuuttia vaan maksimissaan. Maksimissaan 20 minuuttia, tää on nopeeka. Kannattaa oikeesti, jos vähän oikeesti epäröi tehdä ruokaa oikeesti kokonaan, kannattaa kokeilla. Se ensimmäinen kerta, se voi oikeesti tuntua hemmettä, on ihan kaikki sittiä, tää on palannut, tää on ties mikä ja semmoista yks mulla oli eka kerran. Kokeilkaa. Vaikka ihan yksinkertaista, ihan jotenkin yksinkertaista vaan. Siis ikinä ei kannata olla silleen, no en minä kokeilkaa, on niin vaikeeta ja ne. Ja niin poispäin. Tehkää, kokeilkaa, onnistukaa, pilatkaa ruokanne, ihan mikä vaan, mutta aina oppii uutta. Jopa minäkin opin käsken jokaa uutta.